Hyvää iltaa ja tervetuloa syksyn toiseen Järvenpää-studioon, Järvenpää 70 juhlalähetykseen. Minun nimeni on Heli Vastamäki ja minulla on kunnia esitellä tämän illan kokoonpano ja aihe. Meillä on tänään keskustelun teemana kasvu ja elinvoima. Ehkäpä ne kuumimmat aiheet, puheenaiheet Järvenpäässä tällä hetkellä. Toisin kuin useimmat muut Suomen kunnat, Järvenpää kasvaa kovaa vauhtia. Mutta mitä kasvu edellyttää kaupungilta? Uusi rakennuskanta herättää myös mielipiteitä. Kenen silmään se miellyttää ja kenen ei? Muun muassa näistä asioista pääsemme tänään keskustelemaan Jan Erolan johdolla. Tervetuloa Jan. Kiitos. Nyt esittelen keskustelijat. Olemme saaneet mukaan kaupunkikuva-arkkitehdin Maria Suutari-Jääskön Järvenpään kaupungilta. Tervetuloa. Osallistavaan kaupunkisuunnitteluun erikoistuneen toimiston Femma Planningin perustajajäsenen Milla Kallio. Tervetuloa. Kiitos. Kaupunki- ja aluesuunnittelukysymyksiin sekä kulttuuripolitiikkaan erikoistuneen maantieteilijän ja kaupunkikehittäjän Timo Hämäläisen. Tervetuloa. Kiitos. Sekä arkkitehdin kaupunkisuunnittelun professorin Karin Krugforsin. Tervetuloa teille kaikille. Kiitos. Seuraavaksi annan puheenvuoron Arille, joka esittelee meidän kaupunkilaiset, jotka ovat mukana, eli Järvenpää viisaat. Tervetuloa teillekin. Tänään meillä Järvenpää viisaissa seisoo tässä vieressäni Antti Martikainen, joka kertoo olevansa erittäin kiinnostunut kaupunkikuvan muotoutumisesta 2020-luvulle, ja hän seuraa kehitystä intohimoisesti. Antista on hyvä, että kaupunki kasvaa ylöspäin, jotta asukkaat voivat katsoa korkeammalta Järvenpää kuvaa ja jotta keskustan alue kehittyy. Täällä meillä seisoo Elina Petäjäniemi, joka on alkuperäinen järvenpääläinen ja ylpeä siitä. Hän kannattaa kaupungin vahvaa kasvua ja paikallisia palveluita. Elinan tavoitteena on rekrytointialan yrittäjänä myös lisätä kaupungin työpaikka-omavaraisuutta. Hänen oma intressinsä on lisätä kaikille kaupunkilaisille avoimia ulkoilu-, liikunta- ja vapaa-ajan viettopaikkoja, joissa eri-ikäiset ja uudet ja vanhat kaupungin asukkaat voivat kohdata toisensa. Kaupungin liikuntatoimi pitää liikuntapaikat todella hyvässä kunnossa ja Järvenpäässä on valtava määrä hyvin toimivia urheiluseuroja sekä kulttuurin harrastamiseen mahdollisuudet. Pidetään Järvenpää pieneltä tuntuvana kotoisana, isona ja kasvavana sekä kehittyvänä kaupunkina, jolla on vetovoimaa uusille työssäkäyville muuttajille, Elina sanoo. Viimeisenä meillä täällä on Hannele Harinen. Uutena järvenpääläisenä puolitoista vuotta sitten Vantaalta muuttaneena Hannele tarjoaisi näkemyksiä siitä, miten Järvenpää avautuu ulkopuolelta tulleelle, mikä on Järvenpään tarjonta ja vaikutelma uudelle asukkaalle. Hän on seurannut kiinnostuneena mediakeskustelua keskustan ja Tuusulajärven ranta-alueiden rakentamisesta. Hannele intressi kehittämiseen ja kaupunkisuunnitteluun on vanhan ja arvokkaan säilyttäminen ja liikenteen sujuminen. Kiitos Järvenpää viisaat, voitte palata paikoillenne. Niin. Meidän käsittääkseni tulee seuraavaksi, olen oikein ymmärtänyt alkuvideo, mutta minun nimeni se on Jan Erola. Minä olen tuontamassa tänä iltana ja tänään keskustelemme siis siitä, kuinka globaalisti kaupunkien asukkaat tulevat lähin 3 vuosikymmenen aikana tuplaantumaan ja Järvenpääkin varmasti kasvaa voimallisesti. Ratkaisemmeko tänään iltana kaikki kysymykset jää nähtäväksi, mutta ensin katsotaan Trevor Harrisin haastatteluvideo. Trevor Harris, Järvenpää on voimakkaassa kasvuvaiheessa. Mitä asioita tämän kokoisen kaupungin tulisi ottaa huomioon? Ensinnäkin on ihan sellainen välttämättömyys, että jollain tavalla varmistaa, että elinkeinon mahdollisuuksia ja kehittäminen on ikään kuin järkevällä tavalla ajateltu ja myös saanut tukia.
Ja siihen nähden tämän kaupungin kehitys minusta pitäisi olla tehty sillä lailla, että järve itse luo mielikuva, että niin, sen oma mielikuva, kun kuulee tuo nimi Järvenpää, on ikään kuin kunnossa, että jos se on Järvenpää, kyllä se järven ja kaupungin rakenteita pitäisi olla hyvässä suhteessa toisensa. Eli nimi pitää lunastaa. Kyllä, juuri näin. Ja toinen asia on se, että Järvenpäässä on edellytyksiä saada semmoinen, voi sanoa tämmöinen moderneen kompakti kaupunki aikaiseksi. Eli semmoista, jos kaikki palvelut ja torjunta ja elämyksiä voi löytyä semmoinen noin 20 minuutin kävelymetrin päässä omasta kämpästä, eli kotista. Ja se on minusta semmoinen välttämättömyys näinä päivänä, kun ajattelin, meillä on tämmöinen vanheneva väestömäärä, se on kasvamassa prosentuaalisesti. Sitä paitsi ihmisten elämä on arkielämä on sen verran aikataulutettu ja tämmöistä, että ei ole aika koko ajan tai istu vaan autossa ajamassa kaupakeskuksesta toisensa. Eli ei anneta markettien ulkopuolella keskustelujen markettien säädellä määrittää kaupunkia, vaan... Ei missään nimessä, koska ihmisten normaali arkea on ikään kuin löyty lähiseudulta pitämällä. Järven päässä muutenkin aika tiivis katuverkosto yhden muuten, että kompakti kaupungissa ei ole enää varaa erota erilaisia liikennemuodosta muotoja toisesta. Ne pitäisi enemmän käytetä tämmöinen shared space ideologia ja sitten autoilijan käytäntö pitäisi myös olla sopusoinnossa tai jalankulkijoiden kanssa. Nopeusrajoituksia pitäisi toimia, jos ne pitäisi toimia automaattisesti ikään kuin luontevalla tavalla ja se on aika paljon kiinni sitä, että millä tavalla kaupungin tila on muotoiltu ja rakennettu. Pääsääntöisesti, jos perustaa ihan uusia alueita vanhojen alueiden periferialla tai läheisyydessä, sitä huolimatta ne uusia alueita pitäisi olla riittävästi omia palveluita, että ne toimii suht kohta itsenäisesti. Voi sanoa, satelliittihomma tarvitsisi ihan omia. Eli ei voi enää ajatella, että tehdä asuinalueita ilman, että ei ole mitään. Koska kuitenkin päiväkotia, kouluja, vanhusten palvelusektori, terveyden liittyvää huolta, palvelut ynnä muuta, kyllä ne pitäisi olla helposti saatavana. Ja tavallaan se kysymys näistä soteen yhdistyksestä ei ole kysymys vaan rahasta. Se on kysymys sitä, että millä tasolla, miten helposti ja laadukasti voi saada palveluita ja miten lähellä. Että se ajatus sitä, että miten me pidämme huolta toisesta, on hyvin paljon kiinni sitä, että miten me suunnitellaan uusia alueita. Koska sen huolenpito mun mielestä on meidän sivistyksen suurin merkipalo. Että se tapa, miten me hoidamme toisensa, miten me ylipäänsä välitäminen toisesta on se kaikki avoin tässä. Minusta olisi aika hyvä, jos kaupunki ja maanomistajat ja ynnä muuta pystyy luoda myös edellytyksiä, joka houkutella ihan uusia, voi sanoa, luova sukupolvia asumaan ja asioida siinä järven päässä ja Tuusulassa ja eli koko tämän hienon järven maiseman seudulla. Asumisetuja tai työtilaetuja ja kaikki tämmöistä. Koska se on just sellainen elementti, joka voisi ihan hyvin rikastua tätä seutua monella tavalla. Ja ei pelkästään tämä seutu, mutta myös laajemmin
koko valtakunta. Tampere on aika hyvä ja rohkea esimerkki sitä, miten kaupunki kehittyy. Ja poliittisesti se on hyvin kiinnostava semmoinen yhtälö, että miten sekä virkasiskot ja veljet ja poliitikot on tartunut siihen, että pikkuhiljaa kyllä Tampere on nousemassa aika merkittävä tekijä tässä. Ja Turussa on aloitettu aika hienosti kehittämään sen Aurajoen, voi sanoa tämän Aurajoen vyöhyke, joka voi sanoa, että se on melkein rupeaa olemaan se kaupungin keskusta. Itse asiassa joki voi olla se keskus, joka on minusta aika fantastinen idea. Hyvin vähän on tutkittu, että miten tapahtuu ikään kuin maan tasolla, jos tekee semmoista korkeampia yhteyttä. Ja tässä ilmastossa voi olla hieman kyseenalaista tehdä liikaa, koska se aiheutti just semmoista aika paljon semmoista tuuliturbulenssia ynnä muuta, joka voi olla talven aikana aika vastamielinen. No, Kaavat sanoi joskus 30-luvulla, että miten korkeampi on se talo, sitten matalampi on sen kaupungin moraali. Maria, minkälaisia ajatuksia tämä herätti? Tuossa Trevor puhui muun muassa kävelemisistä, pitää olla lähiympäristöä. Hän puhui siitä, että pitäisi Järvenpään ikään kuin näyttää siltä, mitä nimikin sanoo, että järvi jotenkin läsnä kaupunkisuunnittelussa. Ja ylipäätään niin kuin hän tuntuu suhtautumaan hieman pensiästi tornitaloihin. Me palataan varmaan näihin tornitaloihin myöhemmin, mutta minkälaisia ajatuksia sinulle kaupunkisuunnittelija arkkitehtinä niin Trevorin ajatukset herättivät? No, Trevorin ajatukset herättivät kyllä aika paljonkin oikeastaan se, että meillä järvi on haluttu niin kuin pitää tällä hetkellä niin kuin kaikkien käytössä sikäli, että meillä on niin kuin iso rantapuisto, johon on panostettu nyt useamman vuoden ajan ja haluttu, että se on kaikkien yhteinen paikka, jossa kaupunkilaiset voivat hengähtää niin kuin järven äärellä, että siinä on nyt viime vuosina tehty aika paljonkin satsauksia, mutta sitten tavallaan tästä kasvusta vielä, mitä hän tuossa vertasi vaikka Tampereeseen tai Turkuun, niin mitä meillä on enemmän, niin meillähän on oikeastaan meillä on 4 asemaa tai oikeastaan 1 asema ja 3 seisaketta, jonne sitä kasvua ikään kuin luontaisesti pystytään niin kuin viemään. Et meillä on parhaillaan Ainolan aluekeskuksen asemakaava nähtävillä, joka on tuonne joulukuuhun saakka, jossa niin kuin on tulossa. Vielä saa valittaa. Niin kuin. Vielä saa kyllä niin kuin keskustella siitä aiheesta ja osallistua tietenkin siihen, mitä kaupunkisuunnittelussa tapahtuu, mutta ollaan pyritty siihen, että se kasvu tapahtuu niin, että nykyisille asukkaille, mutta myös tuleville asukkaille on sitä tilaa hengittää siellä ja se, että siellä on toiminnalle ja kulttuurille panostettu esimerkiksi siihen, että siellä on taideohjelmaa tulossa. Ja tavallaan siihen mitä tapahtuu niin kuin kaupunkitilassa siinä lähiympäristössä ensimmäisessä kerroksessa ja siinä, missä ihmiset kulkee ja pidetään huolta siitä, että just kävellen ja pyöräillen pääsisi niin kuin keskustaan, eikä sieltä itse asiassa ole kovinkaan pitkä matka keskustaan tähän kauniiseen Järvenpään keskustaan, jonne tulee myös tornirakennuksia. Ja huolellisesti tutkittuna kyllä se, että paljonko sinne kasvua keskustaan mahtuu. Eli sinne on tehty laskelmia siitä, että korkeitakin rakennuksia sinne voi tulla, mutta sieltä me haluttaisiin tietenkin nähdä tuonne järvelle, että me ei niitä laitettaisi ihan niin kuin sillä tavalla jonoon, että ne estäisi toistensa näkyviä. Niiden täytyy sieltä niin kuin polveilla tavallaan sen korkeankin, mutta kasvua on tulossa myös keskustaan, että se on yleiskaavassa vahvistettu nyt kesäkuussa. Tänä vuonna on meidän yleiskaava saanut lainvoiman ja sen mukaisesti kasvua tulee Järvenpäähän noin 15 000 asukasta vuoteen 2040 mennessä, mutta onhan tässä 20 vuotta aikaa sitä suunnitella, että miten se tehdään, niin se pitää toki tehdä hyvin. Siksi me ollaan kokoonnuttu täällä tänään. Hyvä. Annetaan viisaita neuvoja sitten tuotavasti keräällään täältä muun muassa Milla, joka on taas Femma Planningissa nimenomaan olette erikoistuneet osallistuvaan kaupunkisuunnitteluun. Mitä Trevorin ajatukset herättivät sinussa? Joo, no hyviä ajatuksia. Ei nyt ainakaan tullut mitään vastustusta hirveästi näihin ajatukseen mieleen, mitä hän sanoi. Että niin kuin tietysti osallistavaan suunnitteluun ylipäätään toi
ihmisen kokoinen kaupunki tai ihmisen skaalassa tekeminen on niin kuin lähellä sydäntä, että miten pystytään pitämään se kaupunkitila mukavana sille, että ihmiset tykkää kävellä siellä ja sitä myöten myös niin kuin osallistua siihen kaupunkielämään tai kaupunkikulttuuriin niin kuin siellä teillä tapahtumaan vuorovaikutukseen, mitä asukkaidenkin välillä tapahtuu, niin se on toki osallistavasta näkökulmastakin yksi, että miten pystytään edesauttaa sellaista kaupunkirakennetta, jossa ihmiset tykkää olla ja tykkää hengailla ja ei tarvitse välttämättä aina niin kiireellä liikkua, niin kuin Trevorkin tässä viittasi, että toki meillä on nykyään paljon kiireitä, mutta sitten kun on mahdollisuus esimerkiksi kävellä hitaammin tai pyöräillä tai muuten vaan kuljeskella ja ehkä ihmetellä sitä, että mitä hienoja asioita sieltä kaupunkitilasta löytyy, niin se on mun mielestä semmoinen asia, mitä meidän kannattaa niin kuin varjella ja koittaa suunnitella niin, että ihmiset haluaa viettää siellä aikaa ja maleksia vähän niin kuin. Jos pyörällä tulee, niin saattaa pysähtyä kenties ostamaan jopa tuoretta leipää ihan eristä leipäkaupasta, joka saattaa olla hengissä sen takia, että meillä on myös pyörällä liikutaan. Vai minkä kaltaisia asioita näistä käytännössä olisi? Niin, no sekinhän, että pysähdytään lähimpään leipäkauppaan, niin tarvitsee sen, että on tietty määrä ihmisiä sillä alueella, jotta sen leipäkaupan kannattaa niin kuin erikoisliikkeenä olla siellä kaupunkirakenteessa. Ja sitten tietysti se, että ne on helposti saavutettavia, että ne aukeaa vaikka sinne kaupunkitilaan, ja tällaiset asiat voi vaikuttaa tosi paljon siihen, että ainakin itse henkilökohtaisesti menen mieluummin siihen katutasossa olevaan liikkeeseen kuin esimerkiksi ostoskeskukseen niin kuin keskellä kaupunkia, jos on mahdollisuus sellaiseen, mutta tietysti myös erilaisia palveluita tarvitaan niin kuin erilaisille alueille, että sekin on ehkä se, mihin tavallaan osallistavassa suunnittelussa nimenomaan pyritään, että pystyttäisiin ottaa huomioon se, että minkälaisia asukkaita milläkin alueella asuu ja minkälaisia tarpeita ja toiveita niillä on, että pystytään tarjoamaan sellaisia palveluita ja sellaisia ratkaisuja niin kuin kaupunkirakenteessakin, että ne toimii ihmisille mahdollisimman hyvin, toki niin kuin tulevaisuuteen suunnaten myöskin. Mä olen itse aloittanut aikoinaan maantieteen opiskelijana, sitten ymmärsin siirtyä toisaalle, kun viksummat jatkoivat maantiedettä, mutta mä olen ymmärtänyt kuitenkin sen verran, ehdin ymmärtää kaupunkisuunnittelusta, että joskus kustuvun alkuvaiheen kohdalla ikään kuin tämmöisestä 5 kilometrin tunnin ikään kuin saavutettavuudesta siirryttiin tämmöiseen helikopterin kautta lentokoneperspektiiviin ja ruvettiin suunnittelemaan hienompia ylhäältä päin hienolta näyttäviä rakennuksia. Näin ollen kilometrin tuntinopeudet nousivat 60, ehkä 120 jossain kaupungissa läpiajoissa. Niin, maantieteilijänä, ja mitä sinulle jäi tuossa Trevorin alkupuheenvuorosta? Mulle jäi erityisesti mieleen tämä maininta modernista kompaktikaupungista, joka mun mielestä on hyvä ajatus ja komppaan tässä jo tulleita puheenvuoroja. Mutta ehkä tässä on niinku tärkeää ymmärtää just se, että mitkä on nämä tarpeet nykyään, mistä tämä kaupunkien kasvu niinku johtuu, mistä on niinku hyvä keskustella, mistä mun mielestä on niinku hyvä miettiä. Esimerkiksi asumisessahan meillä on niin, että perherakenteet on aika lailla murroksessa ollut pitkään. Meillä on paljon ihmisiä, jotka asuu yksin tai kaksin tai on tämmöisiä yksinhuoltajia ja muita, joille on ihan erilaiset asumistarpeet kuin tämmöinen just 60-luvun ajattelu, että on oma talo ja piha ja auto siellä, vaan se on paljon käytännöllisempää asua silleen, kun kaikki on lähellä ja hoitaa elämäänsä tämmöisissä muuttuvissa perheyksiköissä. Toisaalta meillä on paljon vieraskielisiä ihmisiä, joilla saattaa olla ihan erilaiset ajatukset siitä, minkälaisessa kaupunkiympäristössä ne haluaa asua, kuin tämmöinen perinteinen suomalainen katsanto. Sitten työnteko on muuttunut hirveästi. Nyt on niin kuin tämmöinen tietopohjainen työnteko on tämä, millä luodaan suuri niin kuin arvonlisä. Se vaatii kohtaamisia. Usein työ, vapaa-aika menee vähän silleen limittäin, joten ne on paras olla samassa paikassa yhdistää, mikä tuo meitä yhteen. Toisaalta taas on palvelualan työpaikkoja hirveästi, mutta yhteiskunta menee tämmöisiksi 24H7, nyt on kaikki kaupat on auki, vaikka kuinka pitkään, joka vaatii, että pitää olla hyvä saavutettavuus myös, jos saat palvelualalla töissä. Ja sitten toisaalta nämä meidän arvot, mikä varsinkin nuorilla sukupolvilla koko ajan vetää tämmöisen niin kuin elämyksellisyyteen, kestävyys on tärkeää ja niiden pohjalta tehdään valintoja, niin se
vie meitä yhteen. Se on varmaan just tämä, että Järvenpäähänkin odotetaan 15 000 uutta asukasta. On tämä nykyinen elämäntyyli vetää ihmisiä tänne. Ja niin paljon jo nuoria ihmisiä asuu täällä niin kuin laajalla Helsingin seudulla, että aika moni tuleva suomalainenkin syntyy tänne, joten väestön kasvua syntyy. Etukäteen, kun pyydettiin tämmöistä kiteytystä, niin sinä ikään kuin otit esimerkiksi Kallion kaupungin osan Helsingissä, jos käsittääkseni jossain vaiheessa oli asunut, oliko se 2 miljoonaa ihmistä, eli siis se on aika suuri läpikulku, siis ei tietenkään tällä hetkellä kuin 2 miljoonaa, mutta historian aikana siellä on asunut niissä pienissä asunnoissa hirvittävän määrä ihmisiä, ja sitten kun elämäntilanne vie toisaalle, niin miten siinä tuossa taustalla näkyy nyt sitten Järvenpään ilmakuvaa, niin onko tässä nähtävissä tulevaa Kalliota? Miten täällä voit, mikä se, koita kiteyttää meille, mitä se Kallio nyt sitten, mitä hyvää siinä Kalliossa nyt on, jota pitäisi monista muualle Suomeen? No, monta asiaa. Yksi on tämä mainittu... Muuta kuin trendibaari tietysti. Niin. Yksi on tämä mainittu tiiveys tietysti, että se, Kalliohan on Suomen tiiveimmin asuttuja alueita, eli paljon ihmisiä lähellä toisiaan, mikä luo sitten sitä, että on niin kuin kysyntää erilaisille palveluille, on ihmisiä koko ajan kadulla, melkein mihin kellonaikaan vaan, siellä pyörii porukkaa. Toisaalta Kallio on hyvä esimerkki siinä, että miten saadaan tämmöisellä umpikorttelimaisella ratkaisulla jäsenneltyä niin kuin tätä julkista tilaa, julkinen versus yksityinen tila, että sinne jää sisäpihoja, missä voidaan sitten viettää aikaa. Tosin aika moni niistä on vielä pirstottu liian pieniin juttuihin, mutta ainakin teoriassa, jos olisi avonaisempia, siellä voisi viettää niin kuin tämmöistä yksityistä elämää paremmin, ja sitten sulla on heti taas korttelin toisella puolella se julkinen elämä, missä voit osallistua niin kuin kaupunkiyhteisöön paremmin. Ja toisaalta siellä on taas tämmöisestä kaupunkikuolisten näkökulmasta, siellä aika hyvin toteutuu se, että on, korttelit rakentuu niin kuin monesta erilaisesta palasesta. Siellä on taloja eri aikakausilta erinäköisiä, tulee semmoista luonnollista variaatiota ja semmoista kiinnostavaa kaupunkiympäristöä. Tässä muutamia esimerkkejä. Kaarin, tässä oli käsittääkseni sun edeltäjäsi professorina, että ymmärrän, että asettele sanasi varovasti, että tuota loukkaa hänen tunteitaan, mutta mä oon itse asunut jossain välissä tässä muutama vuosi sitten Oxfordissa yhden vuoden. Oxfordiin ei ole rakennettu todella pitkään aikaan käynnissä, että se on yhtään asuntoa tai hyvin vähän yhtään mitään. Kaupunki on silti kasvanut, ja tässä Timo mainitsi sitä, että on muuttunut 2-4 tuntia pyöriväksi kaupungiksi, ja yhä enemmän siellä sitten ihmiset joutuu tulee yhä kauempaa töihin. Sama koskee Lontoota, jossa on ihan mahdottoman pitkät työmatkat. Minkälaisia haasteita tämän kaltainen tämmöinen 24 tuntia vuorokaudessa sykkivä kaupunki tuo? Mä pysyn sinulta laajemmin palautteen tuosta, mutta anna mulle tästä saman tien jonkinlainen ajatus siitä, että pitääkö täällä olla jatkuvasti busseja, jotka kulkee edestakaisin, että ihmiset pääsee todella töihin ympäri kelloa, vai minkälaisia haasteita kaupunkisuunnitteluun antaa tällainen ympäri kellon pyörivä kaupunki? No jos se sun ensimmäinen kysymys oli, että mitä mieltä mä olen Trevin ajatuksista, niin on helppo yhtyä niihin, joo, että ei tarvitse olla edes kohtelias. Että siinä mielessä resonoi kyllä hyvin paljon, mutta tähän sun kysymykseen, ja mä ihan allekirjoitan hyvin paljon, mitä täällä on sanottu aikaisemminkin, että tässä on jo paljon tullut asioita, tärkeitä asioita esiin. Mutta se, että me puhutaan niin kuin 24 tunnin kaupungista, niin meidän pitäisi vastapainoisesti puhua myös satojen vuosien kaupungista. Eli tavallaan sen pitää niin kuin samaan aikaan niin kuin mahdollistaa just se 24 tuntia, mutta toisaalta sitten se, että meidän on niin kuin niiden haasteiden edessä, jossa me ollaan niin kuin ekologisesti, sosiaalisesti, ilmastokriisin takia, biodiversiteetin niin kuin vähenemisen myötä, niin meidän on pakko myös niin kuin saada pitkäiäkäistä rakennuskantaa ja ottaa sitä huomioon, että se palvelee myös niitä tulevia asukkaita, joista me ei vielä tiedetä mitään. Ja sitten silloin me tarvitaan vähemmän resursseja, kun me pystytään myös niin kuin ottaa huomioon tavallaan semmoisena adaptiivisen rakentamisen, että sinne kykenee myös muuttumaan niihin uusiin haasteisiin ja ajatuksiin. Ja tavallaan ne on niin kuin samaan aikaan ratkaistavissa. Et mä näkisin aika pitkälle, että jos sä puhut
liikenteestä, niin tietysti julkinen liikenne on tärkeä, mutta meidän liikkuminen on tärkeä, mutta myös se paikka, minkälaisia paikkoja me niin kuin rakennetaan. Että, niin. Sun oma kotisi käsittääkseni olisi aika hyvä tapa selittää tätä adaptiivista, eli ikään kuin elinkaaren mukana muotoutuvaa ja meidän kanssamme varttuvaa asumista. Kerrotko vähän, vanhan kaupunginlahden lähellä Helsingissä käsittääkseni, teillä on, te olette rakennuttanut itse sun oma arkkitehtitoimisto myös, mutta siis te olette rakennuttanut oman erilaisen, hieman erilaisella näkökulmalla teidän kodin tai talon. Selitä meille Rautalangasta, mistä on kyse tässä muuttuvassa elinkaariajattelussa myöskin talojen suhteen. Joo, no siinä oli hirveän tärkeä niin kuin meille, kun me lähdettiin rakennuttamaan, oli se, että me ei oikeastaan löydetty sieltä siitä asuntotarjonnasta ihan semmoista, mitä me itse haluttaisiin. Ja sitten me lähdettiin hakemaan tätä tonttia ja se oli tavallaan niin kuin koerakentamiseen ajateltu se tontti, mutta meillä oli selkeästi semmoinen ajatus, että se on aikaa kestävä, laadukkaita materiaaleja, ekologisesti kestävä, mutta myös niin kuin meidän elämäntapoihin muuntuva. Ja se ajatus oli, että siinä voi niin kuin jakaa sitten näitä asuntoja pienemmiksi tai isoimmiksi yksiköiksi. Eikä se tarkoittanut, se oli niin kuin enemmänkin low-techia siinä mielessä siitä niin kuin joustavuudesta, että pystyttiin niin kuin yhdistämään tiloja tai erottaa niitä. Et meilläkin on esimerkiksi nyt, meillä on alakerrat on ollut pitkään vuokrattuna, että kun se mahdollisuus on, niin sitten ihmiset ottaa sen kyllä käyttöön. Et se tuli hirveän paljon nopeammin käyttöön. Et meillä oli, ja mä näkisin, että niin kun jos me ajatellaan semmoista sopeutuvaa kaupunkirakennetta, kun se muutostahti on hirveän paljon nopeampi ja se nopeutuu ja nopeutuu. Ja me ajatellaan, että me tiedetään, mitä tapahtuu 10 tai 20 vuoden kuluttua. Me ei oikeastaan tiedetä, että niin kuin sä sanoit, että arvot muuttuu ja, niin kuin, tai ne elää. Korona tulee yhtäkkiä, tuleekin etätyö. Siis että mun ajatusta 2 vuotta on, sitten, niin työnantajat suhtautui etätyöhön, niin ikään kuin vahdittiin, että täällä kellokortti oli ainoa keino kontrolloida työntekijä. Joo, että me ei tavallaan tiedetä, mitä on niin kuin tulossa. Ja sitten pitäisi niinku jollain semmoisella, ei niinku, että se on hirveän vaikeaa, vaan päinvastoin, että se olisi niinku helppoa, että sulla on omat sisäänkäynnit niihin tiloihin, että se mahdollistat sen liikenteen ja sinne voi tulla, nyt mulla on oma toimisto väliaikaisesti siellä alhaalla ja naapurilla on alakerta vuokrattuna ja toisilla sitten, kun meillä on 4 perhettä siinä, niin he on sitten taas semmoisessa elämäntilanteessa, että heillä on pienet lapset tai murrosikäiset lapset, että he niin kuin tavallaan, että se oma sisäänkäynti on tärkeä. Oma sisäänkäynti, että meillä on tavallaan niin kuin sellaisia tilayksiköistä, jotka voi yhdistää vaikka koko rakennuksen kokoiseksi. Meillä on siis 3-kerroksinen tai sitten siitä voi jakaa niin kuin pienempiä yksiköitä. Että se on se ajatus, että ei se niin kuin tavallaan fiksoudu se rakennuskanta kiinni johonkin ajatukseen siitä rakentamisesta. Et se ehkä, ja se mahdollistaa sitten semmoista niinku diversiteettiä ja semmoista yhteisön muodostumista. Meillekin, kun me rakennettiin itse, niin se yhteisön muodostuminen oli kauhean, kauhean tärkeä. Timo, sulla oli kommentti. Joo, mä oon ehdottoman samaa mieltä ja innostunut tästä. Ja mun mielestä tämä low-tech-ajattelu on hyvä siinä, että miten me saadaan niinku rakennuskohtaisesti varsinkin joustavia tiloja, että nythän meillä tulee hirveästi koneellista ilmanvaihtoa ja kaikenlaisia erillisiä teknisiä ratkaisuja, jotka sitten tekee sen hankalaksi, että rakennukset sisältä voidaan muuttaa niitä tiloja niin helposti ajassa toiseen, jos halutaankin yhtäkkiä lohkoa sieltä joku palanen irti jollain kevyellä ratkaisulla, niin se ehkä olekaan niin helppoa. Ja sitten samalla tämän diversiteettiajattelun mun mielestä pitää sitten ajatella tällä ihan korttelitasollakin, että se hyvä, jos kortteli koostuu erilaisista fragmenteista, palasista, jotka voi sitten, jokainen yksikkö voi sitten elää vähän omaa elämäänsä ja sen mukaan, että mitä ajat muuttuu, niin niillä saattaa olla erilaisia käyttötarkoituksia ja se ei ole kaikki niin kuin kiinni siinä yhden kiinteistön omistajan isossa niin kuin paketissa, josta pitäisi keksiä, että mitä tälle massiiviselle rakennusmassalle tehdään. Kaari, ymmärsin mä oikein, että teillä on myös taloyhtiö, ikään kuin ne huoneistot on ikään kuin pilkottu vielä
asuntoyhtiön osakkeisiin niin, että se on sitten helpompaa. Ne on valmiiksi pilkottu, se alakerta on erillinen osake. Te omistatte kummatkin osakkeet, nyt tässä tällä hetkellä omistatte kummankin kerroksen osakkeet, mutta sitten se olisi kohtuullisen kivutonta sitten ikään kuin myydä se sitten pois se toinen kerta, jos haluaa myydä toisen kerroksen pois. Joo, se on helpompaa, kun se on niin kuin tehty jo niin kuin etukäteen, että se tavallaan on niin kuin mahdollista. Että... Pystyisi tuollaisessa kaalaamaan isompaan kerron. Mä kohta rupean tenttaamaan sua, älä yhtään pelkää, Mari. Pystyisi tässä kaalaamaan isompaan kokonaisuuteen? Eli onko teillä jo hankkeella isompia tällaisia kolossitaloja, joissa on samaa logiikkaa käytetty? No on, mulla on yksi koehanke tuossa Helsingin kaupungin kehittyvä kerrostaloprojektissa, jossa sitä yritetään just niin kuin skaalata isompaa. Että kyllä mä näen, että se onnistuu, että sekin on niin kuin mahdollista. Ja musta oli jännä, kun sä puhuit, että sä otit sen 60-luvun. Niin se tavallaan, musta on hyvä esimerkki silloin, että silloinhan meillä oli niin kuin yksi idea, jolla me tehtiin niin kuin asioita. Ja se tavallaan on osoittautunut, että me ollaan jouduttu niin kuin resurssoimaan sitä rakennuskantaa yhä uudelleen ja uudelleen. Mutta että jos meillä on joku systeemi, joka pystyy tuottamaan diversiteettiä niin kuin itsestään, niin sehän on hirveän hyvä. Ja me tarvitaan erilaisia ratkaisumalleja. Se on vaikea valita niin kuin alussa sitä voittajaa, kun sitä ei oikeastaan tiedä, että mikä se tulee olemaan. Että ne erilaiset ratkaisut on myös tärkeitä. Maria, tässä on mainittu myös ekologisuus. Puurakentaminen, yksi asia, mistä Trevorin kanssa ainakin taustakeskustelussa keskusteltiin. Meillä on pitkään eletty nyt betoni, käytän nyt termiä betonimafia, mutta en nyt tarkoita, että he ovat liittoutuneet tällä tavalla, mutta sitä, että on hyvin vaikutusvaltainen rakennetilaisuus, joka on rakentanut betonilla hyvin pitkään, ja sitten meillä on metsät täynnä puuta, meillä on uutta teknologiaa, meillä voi rakentaa korkeitakin taloja nykyään, puu tämmöisistä ikään kuin liimatuista palkeista, ja se on ihan turvallista ja itse paloturvallisempaa, jopa joku betoni. Niin miten te suhtaudutte, tai siinä henkilökohtaisuudessa ei tarvitse kaupungin nimissä nyt kulkea puhua, vaan itse suhtaudut tähän puurakentamiseen, ja mikä sen tulevaisuus nähdäksesi on Järvenpäässä? No kyllä näkisin, että Järvenpäässä nyt täytyy tätä kasvua miettiä nyt senkin kannalta, että kun meille tulee tätä rakentamista paljon, josta yleensä rakentamisesta syntyy hiilipiikki, eli siis CO2-päästöjä tulee rakentamisesta, niin sen vähentäminen on myöskin tavallaan meidän tehtävä. Kaupunkihan itse ei rakenna siis näitä rakennuksia, vaan hakee kumppaneita, ja toki vastuullisia kumppaneita olisi todella mielenkiintoista löytää juuri sellaisia, jotka tekee diversiteetiltä erilaisia rakennuksia, jotka voidaan pilkkoa niin kuin pienempiin osiin, mutta puu on yksi ratkaisu siinä, että tosiaan voidaan vähentää sitä rakentamisesta syntyvää hiilijalanjälkeä, ja puu on materiaalina erittäin mielenkiintoinen, ja siitä saa oikein niin kuin hyvää arkkitehtuuria sekä kaupunkirakenteeseen että sitten taas vähän etämälle, mutta niin kuin hyvin monenlaista, ja mä suhtaudun kyllä siihen, että olisi erittäin kiva nähdä Järvenpäässä niin kuin vastuullisia puurakentajia. Meidän hankekehitys tekeekin parhaillaan sellaista kartoitusta, että kartoitetaan vähän niin kuin tämmöistä markkinakartoitusta, että otetaan myös puurakentajia mukaan niin kuin ihan erillisesti. Kyllä me osataan rakentaa myös betonista turvallisia hyviä rakennuksia, mutta puukin on niin kuin korkeassakin rakentamisessa sprinklaus, eli siis tämä tämmöinen palon... Kyllä. Torjunta tavallaan mahdollistaa sen, että pystytään tekemään korkeampakin rakentamista, mutta se on varmasti tulevaisuutta myös Järvenpäässä. Sehän ei sitten korkeassa lämpötilassa samalla tavalla sula se betonirauta ja romahduta taloa, vaan se sieltä ehtii ulos hengissä. Niin, se sammutetaan sillä sprinklauksessa se palo kyllä, mutta toki kaikki rakennuskantat niin kuin varmistetaan tietysti paloteknisesti. Ja jo suunnitteluvaiheessa, joka avasuunnitteluvaiheessa katsotaan kaikki pelastustiet ja kaikki, että kaupunkitekniikka mahdollistaa sen kadun ja vesihuollon ja kaikki sellaiset, että kaikki onnistuu ikään kuin sitten, kun lähdetään rakentamaan, että tehdään paljon pohjatyötä sen eteen ennen kuin rakentamista lähdetään tekemään. Milla, teidän toimistonne on erikoistunut nimenomaan osallistavaan kaupunkisuunnitteluun. Onko tämmöinen Vantaalla esimerkki, tämä Kartanonkoski kaupungin osa, jossa on semmoisia ikään kuin retrotaloja, semmoisia vanhojen mallisin näköisiä, mutta uusia taloja,
asukkaat käsittääkseni viihtyvät siellä oikein hyvin, mutta ainakin mä ymmärsin niin, että se oli ruotsalainen arkkitehtuuritoimisto, joka sen aikoinaan toi tänne Suomeen ja voitti sen kisan. Herätti täällä närkästystä, ettei tämmöisiä piparkakotaloja taas Suomeen tuoda ollenkaan, mutta asukkaat tykkäsivät. Miten paljon asukkaita pitää kysyä, mitä heiltä kannattaa ja pitää kysyä, jotta saadaan viihtyisämpiä ympäristöjä? Joo, no vaikea kysymys, tien tämän keissin niin kuin päällisin puolin, mutta en nyt siihen ehkä osaa sen tarkemmin kommentoida, mutta tietty niissä on aina eri hankkeissa niin kuin, tavallaan niitä arvoja, mistä sitten niin kuin, mietitään, että mikä se tarpeeksi hyvä lopputulos tai niin kuin, kompromissi on, että kysytään asukkailta jossain määrin tietysti, että minkälaisia toiveita heillä on, ja sitten yleensä maanomistajilla tai rakennuttajilla on niin kuin, omia toiveita, ja sitten kaupungilla on omia kehitystavoitteita, mitä sitten niin kuin, koitetaan yhdistää tavallaan siinä prosessissa, niin siitähän siinä niin kuin, päällimmäiseksi on kyse, että tietenkin me osallistavaan suunnitteluun niin kuin erikoistuneena toivotaan, että asukkaat voi olla siinä prosessissa niin kuin mahdollisimman hyvin mukana ja vaikuttamassa siihen, että minkälaista kaupunkiympäristöä tai naapurusta esimerkiksi rakennetaan, koska puhutaan kuitenkin niin kuin asuinalueista, mitä tehdään ihmisille ja niin kuin näille asukkaille nimenomaan, mutta sitten, että toki osallistavuudella ei tarkoiteta sitä, että niin kuin kysytään asukkaalta ja sitten tehdään juuri näin, vaan niin kuin tarkoitus on tehdä yhdessä ja löytää yhdessä niitä kompromisseja mahdollisimman hyvän lopputuloksen niin kuin suunnittelemiseksi. Ja sitten tavallaan niin kuin hyvä myöskin niin kuin huomata se, tai huomioida ehkä se, että kun puhutaan niin kuin asukkaista, niin ei ole myöskään mitään niin kuin yhtä asukasryhmää, vaan tosi heterogeeninen ryhmä niin kuin ihmisiä, jotka nyt vaan ehkä niin kuin tässä kaupunkisuunnittelun kontekstissa nähdään usein niin kuin vaan asukkaina, mutta niin kuin siellä on tosi monenlaisia asukkaita ja monenlaisia tarpeita ja toiveita, ja sitten heistä niin kuin osa pystyy ehkä vaikuttamaan siihen lopputulokseen, että minkälaista kaupunkia tai naapurustoa vaikka rakennetaan, ja sitten osa ei ehkä tiedä edes, että pystyy vaikuttamaan, ja osa sitten ei niin kuin muuten pysty olemaan näissä prosesseissa mukana, että ehkä niin kuin osallistavassa suunnittelussa tavallaan siihen haluaisin tulevaisuudessa, että keskitettäisiin lisää huomiota, että ketä me oikein osallistetaan ja ketkä niin kuin pystyy vaikuttamaan siihen kaupunkisuunnitteluun ja ketkä on niin kuin sen ulkopuolella vielä ja keneltä ehkä meidän kannattaisi kysyä myöskin niin kuin toiveita ja tarpeita, jotta me pystytään mahdollisimman monenlaisille ihmisille tarjoamaan hyvää kaupunkiympäristöä tulevaisuudessa. Mä oon itse asunut aiemmin parinkin otteeseen Espoossa, joka on sitten taas rakentamisen vallankäytön kannalta mielenkiintoinen historia. Siellä on tarinan mukaan annettu rakennusyhtiölle aikoinaan. Emme ole tietoisia, miten paljon ruskeat kirjekuoret ovat vaihtaneet kättä, mutta se on kuitenkin jaettu kaupunki niin, että siellä on hyvin hajallaan lähiöitä, jossa on ollut yhden Hakan keskus ja on ollut puolimatkan rakentama lähiö siellä täällä tuolla. Ja siinä nimenomaan se valta on ollut selvästikin jossain muualla kuin, tai se on ollut aika mielenkiintoista kaupunkisuunnittelua. Nyt on sitten metroradalla vihdoin yhdistetty näitä ratoja yhteen, mutta niin sanottu, kun puhutaan rakentamisen suunnittelusta, vallankäytöstä ja valtarakenteista, niin mä jossain törmäsin ajatukseen, että jopa ruutukaavaankin liittyy vallankäyttö. Se oli aikoinaan roomalaisten tuomaa vallankäyttö, saada paremmin kontrolloitua ihmisiä, mutta teillä on myös yhtenä tulokulmana on feministinen kaupunkisuunnittelu. Avaatko meille, mitä se tarkoittaa? Joo, no ehkä feminismi nyt on sanana semmoinen, että siitä on huomannut, että joutuu usein vääntämään, niin mutta ehkä niin kuin periaatteessa me tarkoitetaan feminismillä just sitä, mihin äsken viittasin, että ammennetaan ehkä siitä feminismin niin kuin nykyajatuksesta, mikä on intersektionaalisuus, millä tarkoitetaan sitä, että ihmisten kokemuksiin, vaikka nyt kaupunkitilassa niin kuin tässä kontekstissa, niin vaikuttaa erilaiset tekijät. Et siihen sun kokemukseen voi vaikuttaa vaikka ikä. Esimerkiksi ikäihmiset voi kokea jonkun tilan eri lailla, lapset voi kokea sen eri lailla, naiset, miehet, vaikka seksuaalivähemmistöt tai mitkä tahansa niin kuin tekijät ihmisen omassa identiteetissä voi vaikuttaa siihen, että miten he kokee kaupunkitilan tai kaupunkiympäristön. Ja tätä on tosi vähän vielä tutkittu kaupunkisuunnittelussa, että miten erilaisille ihmisille voitaisiin mahdollistaa hyvää kaupunkiympäristöä. Et yleensä just nimenomaan on keskitytty siihen, että osallistetaan asukkaita tai kysytään asukkailta, mutta niin kuin toivoisin, että päästään vielä se yksi
taso syvemmälle, että ketä me tarkoitetaan, kun me puhutaan asukkaista. Puhutaanko me esimerkiksi järvenpääläisistä, vaikka ikäihmisistä, vai puhutaanko me lapsista, vai puhutaanko me esimerkiksi autoilijoista vai kävelijöistä. Niin, ja sitten puhutaanko me koulutukseltaan, mistä niin kuin taustavaikuttamista me puhutaan. Ja sitten just ehkä sekin, että kaupunkisuunnittelussa usein vaikka asetellaan vastakkain autoilijoita tai kävelijöitä ja pyöräilijöitä, mutta sitten niin kuin näidenkin ryhmien sisällä on vielä paljon leijereitä, että kuka se autoilija on, ketä me oikeastaan tarkoitetaan, kun niin kuin lähdetään vastustamaan niitä, että tarkoitetaanko me sellaista autoilijaa, joka vaikka liikuntakyvyn vuoksi tarvitsee autoa, vai tarkoitetaanko me jotain toista tyyppistä autoilijaa, ja tarkoitetaanko me pyöräilijällä niin kuin lasta, joka pyöräilisi kouluun, vai mummaa, joka haluaisi käydä kaupassa, vai tarkoitetaanko me niin kuin tällaista baanapyöräilijää, lykraapyöräilijää, mitä tahansa, eikä sillä, että mikään näistä olisi niin kuin huonompi tai parempi, vaan se, että niin kuin näillä kaikilla segmenteillä on niin kuin erilaisia tarpeita, ja sitä me toivotaan, että pystyttäisiin tuomaan paremmin esille niin kuin intersektionaalisen tarkastelun kautta, ja ottamaan sit sitä kautta niin kuin huomioon kaupunkisuunnittelussa. Selitä mulle vielä, miten te olette esimerkiksi Itä-Helsingissä selvittänyt lapsilta ja nuorilta sen, mitä se käytännössä saadaan nyhdettyä se ajatus ja ymmärrys siitä, että mitä sä oikein nyt haluat, miten paatte jotain koekenttiä tai karamelleja piilotetaan eri paikkoja, katsotaan mihin lapsi juoksee, vai mikä on se metodi, millä saadaan tämä viisaus irti? Niin, varmaan tässä viittaat meidän aika kauan sitten tekemään projektiin tuolla Rastilan puistossa, missä haluttiin kaupunkisuunnittelun puolesta niin kuin selvittää, että minkälaisia toiveita lapsilla ja nuorilla olisi tämmöisen puiston kehittämiseksi. Niin sitten tässä käytettiin sellaista pelillistä menetelmää, missä lasten kanssa kierrettiin siellä alueella ja tavallaan heille esitettiin niin kuin kysymyksiä sen pelin kautta, että minkälaisia asioita he toivoo, niin kuin, että voisi täällä tehdä. Ja ehkä niin kuin, koen, että tärkeää niissä olisi niin kuin selvittää se, että ei välttämättä just se, että pitääkö tässä olla nyt liukumäki vai niin kuin keinu, vaan se, että mikä siellä taustalla niin kuin vaikuttaa, että halutaanko esimerkiksi olla yhdessä pelata vaikka jotain aktiivista vai tarvittaisiko tiloja, missä voidaan olla niin kuin ehkä enemmän rauhassa tai passiivisemmin tai niin kuin jutella vaikka kavereiden kanssa vai mitkä ne on niin kuin ne asiat, mitä lapset ja nuoret niin kuin kaipaa siihen omaan arkeensa, että mitkä voisi tukea niitä asioita, mitä he niin kuin muutenkin ehkä haluaa tehdä joissain tiloissa, mutta sitten kun meillä on kerran mahdollisuus niin kuin esimerkiksi suunnitella tämä puisto niin, että lapset viihtyisivät siellä ja se on niin kuin aluetta, joka kaupunki on suunnitellut niin kuin heitä varten ja sitten myöskin niin kuin jossain määrin on varmistanut, että se on esimerkiksi turvallisempi paikka, niin sitten tietysti pyrkimyksenä tulisi olla se, että siellä olisi sellaisia asioita, mitä he haluaa tehdä niin kuin arjessaan. Itse asun Helsingin Maunulassa. Ota vaan Maria siitä. No oikeastaan mä ottaisin vielä tähän. Meillä kaupunkikehityksessä on tehty aika paljon töitä. Pari vuotta sitten kysyttiin, tai tuosta tutkittiin tähän liittyen tavallaan niin kuin yksi osallistujaryhmä nimittäin mukaan, eli yrittäjät, että meillä elinvoiman puolesta on tehty hyvää työtä siinä, että ollaan kysytty kaupungin yrittäjiltä hyvin paljon sitä, että mihin päin he haluaisivat kehittää tätä kaupunkia, mutta kaikki osallistujaryhmät on tietyllä tavalla yhtä tärkeitä, jotta muodostuisi se kaupunki ja se yhteisö, mitä täällä oikeastaan täällä Järvenpäässä on syntynyt. Mä näen järvenpääläisissä sellaista mahtavaa piirrettä, että he ovat niin kuin aika kovia tekemään talkootöitä, että Kävelykatu Janne esimerkiksi, toi Sykettä ja Sinfoniaa, on pyörittänyt sitä useamman vuoden, mutta silloin tutkittiin tosiaan sitä, että paljonko meillä on liiketiloja tyhjillään tuossa keskustassa, niin silloin huomattiin, että niitä ei oikeastaan ole tyhjillään, että hirvittävän paljon oli niin kuin puutetta liiketiloista tuossa keskustassa, että sitä on nyt niin kuin tässä taas tämä Boulevardikortteli, mikä tulee uusi kortteli ja on lähtenyt rakentumaan tuohon keskustaan, niin se niin kuin pyrkii siihen niin kuin vastaamaan, että nimenomaan tämä maantaso olisi elävä ja olisi niin kuin usealle kaupunkilaisryhmälle niin kuin, käytettävissä ja palvelisi niin kuin kaupunkilaisia. Mutta toi on tosi tärkeää, että on monia ryhmiä, mitä niin kuin osallistetaan. Ja se on tosi vaikeaa tietysti kaavoituksen kautta sitä tehdä. Se on semmoinen virallinen tapa tehdä sitä, mutta just se kulttuuri, mikä otettiin tähän mukaan, tähän mainittuun Ainola-aluekeskukseen, niin tavallaan siinä oli ehkä tarkoituksena se, että sen kautta niin kuin osallistetaan sitä, että mitä ihmiset haluaisi kokea kaupunkiympäristössä. Tämä Millan pointti on minusta hyvä siinä mielessä, että
lapsilta ei voi kysyä sitä, että mitä siellä, tavallisesti kansalaiset ei varmaan New Yorkissa pysty kysymään, että miten Times Square voisi olla kiva paikka, kunnes joku päätti panna kaupungin viskaali, kävi tutustumassa Kööpenhaminaan ja ilahtuivat, kuinka ihanasti siellä on pyöräilyä ja ihmiset kävelee ja muuta. Ja siellä pantiin Broadway-kävelykaduksi ja Times Square suljettiin pois autoilta ja nyt se on niin kuin keskeisimpiä turistipaikkoja, missä kaikki viihtyy ja se on sykkivää. Samoin pyöräteitä ja muita vastaavia tuotiin sinne kovasti ja siellä on nykyään enemmän pyöräteitä kuin Kööpenhaminassa, Manhattanilla siis. Ja siellä on myös yhtä lailla haluttu tuoda kahvioita ja muita vastaavia. Että niin kuin tavallaan siinä mielessä te olette kyllä aika suuren portin vartijana tässä. Teidän tulisi tuoda meille niitä ajatuksia. Me voidaan sanoa, että olisi kivaa, kun olisi voikin hengata keskustassa, mutta ymmärretäänkö meistä tuotakaan artikuloida? Me voidaan vaan pahoin, mitä Timo sanoo. Mun mielestä tässä osallistumiskeskustelussa pitää myös huomata se, että nykyään on paljon erilaisia tahoja. Se mä itsekin olen jollain tavalla esimerkki, että mä oon proaktiivisesti osallistunut kaupunkisuunnitteluun tekemällä niin kuin varjoyleiskaavoja Helsingissä ja silleen koettanut vaikuttaa tekemiseen. Ja tämmöisiä kaikkia ilmiöitä nyt eri kaupungeissa tapahtuu koko ajan, että ihmiset haluaa itse tehdä asioita ja osallistua kaupungin kehitykseen monilla erilaisilla tavoilla. Ja sille mun mielestä pitäisi niin kuin muistaa antaa tilaa. Siitä syntyy, ei täysin tiedetä, mitä siitä syntyy, täytyy ehkä vähän sietää semmoista epäjärjestystä, mutta sanotaan vaikka, että täällä Helsingissä on syntynyt sompasaunaa, joka nyt on tämmöinen ikoninen paikka, missä ihmiset voi viettää tämmöistä anarkistista elämää. Nakusauna. Siinä ihan lähellä, missä asun, Dallapeen puistossa, on joka viikonloppu valtava tämmöinen niin kuin täysin informaali kirpputori kokoontuu. Kaikille tämmöisenä pitäisi antaa tilaa, että ihmiset voi itse myös sitten muokata kaupunkitilaa. Silleen siitä tulee niin kuin tämmöistä autenttisempaa. Mä haluan teitä lopuksi, mä pyydän nimittäin nyt kun sanotaan, että pitää osallistaa, niin osallistaa nämä Järvenpää viisaat tähän seuraavaksi, mutta toki jos nyt haluatte vielä kommentoida ennen kuin aletaan kysymään kaupunkilaisten mielipiteitä, mä haluan teidän pohtivan nyt näkökulman ja mielipiteeni tornirakentamiseen, joka on mainittu täällä jo myöskin tänne tulevana, mutta herättää intohimoja kaikkialla Suomessa ja muuallakin planeetalla. Ja toinen asia, jos te voisitte kehittää jonkun asian, jolla kaupunkisuunnittelun näkökulmasta Järvenpää voisi erottua ja olla vaikka ykkönen Suomessa tai maailmassa, niin heittäkää sellainen loppuun. Mutta nyt pyydetään Järvenpää viisaat, olkaa hyvä, minä siirrän pyllyni tuonne toiseen reunaan, niin tervetuloa tänne. Saatte vapaa istumajärjestys, ei tarvitse olla tuttu. Ei uskalla, no niin, se on. Se on Hannelle vielä mukaan. Joo, mikrofoni on, se on oikein hyvä idea, tuo mikrofoni. Hienoa, kun muistit. Ottaako Elina, nyt mikrofoni on jo kädessä, niin mitä kysymyksiä sinulla on herännyt tälle viisaalle panelistoporukalle sieltä teidän panelistista? Kuuluuko tänne päin? Ennen tilaisuuden alkuun tuossa puhuttiin, että miksi Järvenpäällä on tämä vetovoima, mikä on, niin jostain syystä asukkaat viihtyy täällä. Ja kun tämä vanha kauppala, niin täällä on paljon semmoista alkuperäistä väkeä toisessa tai kolmannessa polvessa. Ja uudet ihmiset otetaan vastaan, mutta nyt sitten, mikä tässä kasvussa tuli, niin meidän pitäisi kiinnittää huomiota, että minkälaista väkeä me halutaan tänne muuttavan. Että se olisi työssä käyvää, joka sopii tähän paikkaan, ja se ehkä tässä kaupunkisuunnittelussa, niin minkälaisia asuntoja rakennetaan, niin kannattaa ottaa huomioon. Ja sitten vielä lyhyesti, toi rantapuisto on aivan huikea, jos katsoo esimerkiksi Facebook-päivityksiä, kuinka paljon sieltä on kuvia eri-ikäisiltä, erilaisilta ihmisiltä, että kun se on ihan keskellä kaupunkia, niin ihan valtava vetovoima. Tähän samaan osaan sallitin Trevorin ajatuksen tästä luovan luokan tai luovien ihmisten rekrytoimista, houkuttamista myöskin. Nyt vapaasti teistä, kuka haluaa sieltä kommentoida tähän, niin ottaako sieltä Kaarin, ole hyvä. Joo, mä voisin ehkä vähän jatkaa. Jatka ihmeessä. Niin myös tämmöinen niin se omaehtoisen kulttuurin mahdollistaminen, semmoisen kaupunkikulttuurin mahdollistaminen on tärkeä. Musta sillä on niin tekemistä myös sen identiteetin luomisen kanssa. Ja se, että Järvenpäällä on oma identiteetti. Että jos täällä on pitkään ollut monisukupolvisesti ihmiset asunut ja ottaa vastaan uusia, mielellään uusia asukkaita, niin
jotenkin musta tuntuu, että se semmoinen niin kuin yhteisön luominen ja semmoinen niin kuin sen oman kaupunkikulttuurin luominen olisi ehkä semmoinen tärkeä, jonka sitten kaupunkisuunnittelu mahdollistaa niin kuin tilallisesti. Niin kuin kyllä niin kuin ne New Yorkin ideatkin, niin nehän on mahdollistanut sen, että ihmiset haluaa viihtyä sen, ne haluaa olla siellä kaupungilla, ne haluaa pysähtyä siellä, silloin ne kohtaa toisia ihmisiä tai ne rupeaa tekemään jotain yhdessä. Ja innovaatiothan on, nehän johtuu näistä kohtaamisista yleensä, mitä kaupungissa on. Ehkä tuohon voisin jatkaa just senkin perusteella, mitä Timo sanoit jotenkin siitä osallisuudesta ja näistä New Yorkin kokeiluista sun muista, että jotenkin ehdottomasti niin kun näkisin, että se on just tärkeää, että miten pystytään sitä paikallista identiteettiä niin kun vahvistamaan ja sitä ihmisten niin kun omaehtoista tekemistä, just, että kaikki ei välttämättä aina tule niin kun ikinä osallistumaan tavallaan niiden kaupungin virallisten osallisuuskanavien sisällä, eikä se ole niin kun tavallaan se tarkoituskaan, vaan että miten voidaan myös tunnistaa sitä, että mitä ihmiset on tekemässä itse ja niin kun auttaa mahdollistamaan se mahdollisimman niin kun helposti, että ei asetettaisi niin kun esteitä sille, että ihmiset ei pysty tekemään omia projektejaan vaikka kaupunkitilassa tai muussa, että tavallaan näiden New Yorkin tosi kehuttujen muutostenkin taustalla on niin kuin tavallaan se ajatus esimerkiksi tämmöisestä taktisesta urbanismista, jossa niin kuin kaupunkilaiset itse näkee jonkun epäkohdan kaupunkitilassa ja rupeaa organisoitumaan ja tekemään jotain asialle ja esimerkiksi järjestämään vaikka jotain katutapahtumia tai ottamaan tilaa niin kuin parkkialueelta hengailulle tai muuta tällaista, niin kuin, mikä nimenomaan tuo ihmisiä yhteen ja auttaa sitä identiteettiä niin kuin rakentumaan, niin mä näen kyllä myös sen niin kuin potentiaalisena tavallaan semmoisena vetovoiman tekijänä, että miten kaupunki voisi mahdollistaa sellaisen esimerkiksi niin kuin väliaikaismuutosten tekemisen kaupunkitilaan, että voiko tavallaan uudetkin kaupunkilaiset kokea, että he voivat vaikka pystyttää jonkun väliaikaisen taideteoksensa katutilaan tai ruveta järjestämään jotain kirpputoria, niin kuin Timo viittasi, mitä Helsingissä tapahtuu paljon ja ympäri kaupunkeja toki, tai niin kuin voiko he niin kuin olla mukana järjestämässä vaikka jotain uusia pyöräkaistoja tai kaupunkilaisten niin kuin kävelyalueita, jos he näkevät sen niin kuin tarpeeksi tärkeänä, ja voiko kaupunki sitten olla niin kuin edesauttamassa tätä ja sitä myöten niin kuin tervetullottamassa tavallaan ihmisiä myöskin mukaan niin kuin sen kaupungin rakentumiseen. Eikö tanskalainen hokema ole se, että kaupunkisuunnittelu ei ole arkkitehtuuria, vaan nimenomaan kaupunkikulttuuria? Tarkoittaa nyt ei kulttuurikulttuuria, mutta sanonpa kulttuurilta saman tien, koska mä törmäsin itse asiassa Turussa taidegalleriassa herran, joka tekee väitöskirjaa liikenneympyrätaiteesta. Ja se on kuulemma jossain kaupungissa oikein pitkällä ja toisaalla taas ei. Eli ideana on se, että tuodaan julkisiin paikkoihin vielä semmoisia paikkoja, missä autolla muuten vaan kierrettäisiin. Näitähän on maailmalla paljon. Esimerkiksi vaikka Sveitsissä on ihania liikenneympyrätaiteoksia, joka puolella on pittoreskeja nähtävyyksiä. Suomessa niitä on tipotellen. Miten sinä, Maria, suhtaudut tällaiseen liikennetaiteeseen? Kyllä meilläkin liikennetaidetta on vähäisessä määrin, mutta kyllä se niin kuin hyvä on silloin, kun se sattuu olemaan niin kuin sellaista, että se ei häiritse turhaa liikennettä, mutta se on riittävän isoa, ei sellaista, mikä niin kuin ohjaisi niin kuin tavallaan, että jos on liian pientä liikennetaidetta, niin se voi aiheuttaa sen, että ruvetaan katsomaan liian tarkasti, että se pitäisi olla iso ja vaikuttavaa siis siinä tapauksessa, että se nopeasti ohi mennessä voisi katsoa, mutta mä ehkä oikeastaan pyrkisin parantamaan kyllä sitä, että meillä olisi niinku niitä paikkoja, missä meillä voidaan tehdä tätä taidetta ja vaikka niinku soittaa musiikkia esimerkiksi. Antti. Joo, mä tartun tähän keskosta kasvaa 15 000 asukasta lisää. Missä ajassa? Ja tuleeko myös keskusta ei kasva, vaan siis koko Järvenpää. Koko Järvenpää. Ja vuoteen 2040 mennessä, että yleiskaava on, tarkastelee sitä kasvua niin, ja toisaalta sitä ei tehdä kerralla, vaan siis Ainola, Haarajoki, Sauna, Kallio, kaikki huomioiduksi. No kaikki alueet on tarkasteltu yleiskaavassa, joka on vahvistunut nyt kesällä 2021. Mitä? Tornitaloja joka paikkaan. Ei tornitaloja, ei toki tornitaloja joka paikkaan. Että kyllä keskusta on se kaikkein tiivein tietysti, että Haarajokeahan on lainkaan niin suunnittelullisesti ajateltu edes vielä aloitettavan niin hetkeen, että se vaatii jo muitakin investointeja, että sinne päästäisiin, että meillä tarvitaan sinne vähän infraa ja vesihuoltoa ja sellaista, että nämä on pitkän aikavälin suunnitelmia toki. Mun timanttinen ajatus tästä, että niin jos tornitaloja tulisi,
joka puolelle, niin se tekisi tästä kaupungista houkuttelemaan vielä enemmän houkuttelemaan. Lisää tornitaloja on sinun toiveesi. Yes. Hyvä. Otetaan tähän nyt sitten tämä tornitalokysely tähän väliin. Näkemyksenne tornitaloista. Onko teillä puolestaan vastaan? Ensin peukku ylös, peukku alas, sitten perustelkaa hieman. Kaarin. No, sehän alkaa olla jo vähän laskeva trendi sinänsä niin kuin muualla maailmassa sen takia, että se aiheuttaa myös niin kuin näistä jo Treukin tuossa puhui, niin kuin myös on ongelmia. Eli onko peukku puolivälissä vai alas? Joo, että musta niinku kannattaa miettiä, että minne tehdään ja miten tehdään. Että ei se ole niinku joko tai, vaan että tehdäänkö korkean rakentamista jonnekin. Ne on semmoisia maamerkkejä, jotka kyllä niinku näkyy pitkälle myös. Mutta silloin niitä pitää olla hirveän laadukkaita ja hyviä. Että ne. Mut että se tornitalo on myös se, että se, että miten se ottaa siihen maahan, miten se ottaa siihen kaupunkitilaan, niin se on ihan niinku olennaisen tärkeää, että semmoiset, joissa vielä rakennetaan paljon tornitaloja, niin sitten me täytyy niinku myös keskustella siitä, että mikä on tornitalo, että onko se 8 kerrosta vai onko se 30 kerrosta, että niin semmoisissa kaupungissa, jossa ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin mennä ylöspäin, niin niissä mennään ylöspäin, mutta täällähän tavallaan se ongelma on enemmänkin se tiivistäminen, että me luodaan hyvää ympäristöä, lähipalveluja ja miellyttämään ihmisen kokoista ympäristöä, että kyllä mä ymmärrän, sieltä on hyvät näkymät, mutta että ehkä niillä on aina se oma paikkansa. Tähän tornitaloihin niin, oikeastaan. Joo, siis mä en kyllä vielä noita 19 tai 23 kerroksisia ihan tornitaloina pitäisi, mutta onhan ne korkeita toki, ja ne nousee niin kuin siitä jalustasta, mutta mun mielestä on tärkeää, että mitä tapahtuu siellä ensimmäisessä kerroksessa, siitä huolimatta, että niitä kerroskorkeuksia tulee, mutta Järvenpäässähän on sellainen tilanne, että meillä ei oikeastaan ole umpikortteleita yhtään. Olen vähän sitä tutkinut tässä, että olisiko meillä jossain sellainen määritelmä, että tavallaan kun normaalisti kaupungit rakentuu niin kuin kadun varsille umpikortteleista, niin Järvenpää ei rakennu sillä tavalla, että tämäkin uusi kortteli, joka siihen tulee, niin tavallaan se on puoliavoin sieltä toisesta kerroksesta, maantasosta, tavallaan maantasosta noustaa niin kuin toiseen kerrokseen, että käytännössä siitäkään ei tule umpikorttelia, mutta mä sanoisin, että oikeisiin paikkoihin tuossa Järvenpään keskustassa niitä voi kyllä syntyä. Onko teillä napakoita mielipiteitä tähän puolesta vastaan? No ehkä tässä Karinin kanssa samoilla linjoilla on, että varmaan paikkansa kaikille, mutta en nyt voi väittää olevani niin kuin hirveä fani, koska ehkä niin kuin korkeat tai pistemäiset, tai siis pilvenpiirteet on usein nimenomaan pistemäisiä taloja, joista niin kuin syntyy aika vähän sellaista hyvää kaupunkitilaa, mutta siis varmasti sen voi tehdä hyvin ja laadukkaasti ja oikealle paikalle, niin silloin ihan jees. Timo. Joo, mä komppaan tässä muita, ja vielä lisäisin ehkä sen näkökulman, että meillähän, tai tämmöinen korkea rakentaminenhan myös on niin kuin jonkinlaista tämmöistä eriyttämistä siitä muusta kaupunkielämästä, että meillä on, onko se nyt johonkin 30 metriin asti, sä pystyt vielä jotenkin erottamaan ihmistä kasvot ja olemaan ikään kuin osa sitä kaupunkiyhteisöä, sen jälkeen sä meet vähän niin kuin tavallaan niin kuin omakotitaloon pois sinne kauas ylös ja sulla kestää hirveän kauan tulla alas, niin tämmöiseen, että miten paljon sulla on transaktioita sitten sen ympäröivän kaupungin kanssa ikään kuin vähenee siinä. Ja sitten mä myös haluan kompata tätä laatukysymystä, että meillähän nyt mun kokemusten mukaan ei ole ehkä meidän tämmöinen track record ole kauhean niin kuin kova ollut siinä, että me tässä korkeassa rakentamisessa me saataisiin semmoisia niin kuin laadukkaita monumentteja, kun niitä katsotaan. Niin, joo, ei ole murkalifoja, ei ole jotain tullut menetelmiä, että miten me pötkylöitä niin kuin, vaan tullut. Niin, se on enemmän sille, että meillä on tämmöinen perinteinen niin kuin vähän korkeampi lähiötalo tehty uudestaan. Me siihen tarvittaisiin menetelmiä, että miten me sitten ohjataan sitä tai kannustimia, että miten saataisiin laadukkaita. Että miten saataisiin ohjattua, että niitä talot myös rakennettaisiin jonkun munkin näköisesti kuin maksimaalinen kerrosneliö. Hannella on vielä tässä mahdollisuus heittää sieltä Järvenpään viisi kommenttia. Tähän asiaan minua huolestuttaa Järvenpäässä se, että onko tämä riittävästi otettu huomioon sitä, että meillä on ainutlaatuinen kulttuuriperintö täällä. Täällä on suurien taiteilijoiden koteja, ja jos ne kaikki rakennetaan sillä tavalla, niitä tötteröitä siihen eteen, niin kuka löytää ne enää? Tänne olisi toivottavaa kuitenkin, että tänne tulisi turisteja, ja, koska se tuo taas sitten elinkeinoja ja muuta. Ja pidettäisiin niin kuin tämä tulo
väylä esimerkiksi, kun tullaan Helsingistä päin, niin mua sykähdyttää joka kerta vielä, kun se on niin avoin sinne järvelle, paitsi siinä on nyt ilmestynyt niitä kummallisia värikkäitä tötteröitä siihen vasemmalle puolelle. Mutta se olisi ihanaa, että se pystyttäisiin pitää sellaisena, että se olisi sellainen tervetuloa järvenpäähän. Täällä on vielä ilmaa ja avaruutta. Ja tosiaan se, että tämä kulttuuriperintö ei ole vain järvenpääläisten, vaan ne on koko Suomen. Ja se pitää ottaa huomioon tuossa rakentamisessa. Otetaan tähän loppuun vielä pikakierros teille. Joku asia, mistä Järvenpää voisi olla ykkönen tai erityisen hyvä. Haluatko aloittaa vaikka Suomen Dubai, jossa burkka oli vaikka 800 metriä korkea, vai mikä olisi erottautumistapa, millä tavalla kaupunkisuunnittelulla voisi Järvenpää olla jollain tavalla ylitse muiden? No kyllä Järvenpää erottuu jatkossakin sillä, että meillä on niin kuin huikeita musiikillisia esityksiä tarjolla täällä Järvenpäätalolla ja muuallakin näissä tapahtumapaikoissa ja kaupunkitilassa. Ja niin kuin pidetään yllä Sibeliuksen perinnettä. Puhumatta kiinnostavista keskusteluista. Kyllä. Milloin? No mä ehkä jatkaisin tuohon, mikä tuli esille täältä asukkaidenkin kommentista, että jos Järvenpää on tällainen uusia ihmisiä tervetulottava kaupunki, niin se voisi olla mun mielestä semmoinen kulma, mikä voisi vedota muihinkin ihmisiin ja ehdottomasti niin kuin semmoisen paikallistuntemuksen ja lämminhenkisyyden niin kuin kasvattaminen olisi tärkeää. Timo. Mä sanoisin, että Järvenpää voisi olla ensimmäinen tämmöinen vapaa kaupunki siinä mielessä, että siellä nimenomaan tässä aikaisemmin keskusteltiin, että asukkaat sais hyvin vapaasti alkaa omia hankkeitaan edistää ja kaupunki lähti sitten niihin mukaan, eikä olisi silleen, että ei tämä nyt sovi, vaan että hyvä idea, me tullaan jeesaamaan. Eli kaupungissa on budjetointi, missä pannaan piikki auki ja keksikää hyviä ideoita. Kyllä. Kaari. No, mulla on oikeastaan aika samaa mieltä, mutta ehkä just se, että niinku, osataan tunnistaa ne hyvät asiat, joita jo on, ja sitten vielä niinku vahvistaa niitä, että sitä on just tämä kulttuurihistoria, että ei niinku törsätä sitä, ja sitten taas on tämä uusi kulttuuri, uusi kaupunkikulttuuri, ja on sitä musiikkikulttuuria ja muuta, niin vahvistetaan sitä, mitä on, ja annetaan mahdollisuus tapahtua, että ehkä se on niinku se. Ihan. Tästä olisi voinut tulla kaksituntinen keskustelu. Me alkaa nyt aika loppumaan. Onko meillä vielä peliaikaa nyt ollenkaan vai onko meillä nyt, on vielä hetken aikaa peliaikaa? Ihanaa. Siinä tapauksessa annetaan vielä Järvenpään Viisaille kommenttia sieltä. Niin Timolle sellainen, että niin kuin tämä perhe ja yksin asuvat ihmiset, ne on kombo. Kuuluuko mun ääni? Nyt kuuluu. Niin yksin ja perheet kombona niin kuin asuinyhteisöihin sillä niin kuin sopivas mittakaavassa. Eli Kaarinen tulee suunnitelmallista elinkaariasumista. Kyllä, kyllä. Ja siitä tulee sitten sitä yhteisöllisyyttä ja osallistuvuutta. Voi tehdä raateja asun korttereissa. Siis pilvenpiirtäjiä Kaarinen mallilla, niinkö? Kyllä. Nyt meni ehkä vähän. Kaarinen ei enää allekirjoita. Ei pilvenpiirtäjiä. Onko siellä vielä kommenttia sieltä? Joo. Kuulukohan tämä? Kyllä kuuluu, aina tulla vaan. Eli siis koko mun ikäni, minkä olen vuoden vanhana, mutta on kannettu tähän kaupunkiin, niin tämä on ollut semmoinen yrittelijäiden ihmisten yrittelijäs kaupunki. Ja mä oon itse laittanut tavoitteeksi, että kun täällä on hyvä elää kaikessa iässä, niin pistetään kaupungin työllisyystavoitteet 80%, niin meillä on kaikilla tosi hyvä olla, että se työpaikka löytyisi läheltä. Käytetään paikallisia palveluita, täällä on Suomen aktiivisin yrittäjäyhdistys, niin meillä on ihan valtava mahdollisuus täällä tehdä kaikille hyvää. Ja kun kuntapuoli, yksityiset tuntee toisensa vapaa-ajan harrastuksista muualta, niin kaikki on hirveän vaivatonta. Ja sitten vielä muuten Suomen vuokranantajien tutkimuksessa Järvenpää oli noussut ranking 4. Tänne halutaan muuttaa. No niin, tämä kuulostaa lupavalta myöskin tulevia asuntoja ajatellen, että tänne kannattaa rakentaa toivottavasti osallistavasti ja niin, että on pitkä elinkaari ja ympäristö on kalliomainen ja hiilikädenjälkikin on vielä kohdallaan. Järvenpää Studio, tältä osaa jouduimme nyt kiittämään teitä ja sanomaan, että olisi ollut mahtava keskustella vielä toinenkin tunti, mutta joskus vaan käy niin, että jää leikkuu pöydälle hirvittävä määrä keskusteluaiheita ja meidän on pakko jatkaa 2 viikon päästä uudestaan. Puhutaan yhteisöllisyydestä täällä samaisella ihanalla Järvenpää Sibelius-salissa, Järvenpäätalossa. Kiitokset teille ja kiitokset hyvät keskustelijat. Mahtavaa. Kiitos. Tämä jätti enemmän vielä kysymyksiä ja tahtoa jatkaa perehtymistä. Te olette loistavia. Kiitos. Kiitos.